myöskin tosiaan Julia. Saat nyt Johanna, kun nyt tulit ihan aivan tosiaan valkoisella limusiinilla, oliko hyvät kyynit? Kiitos Seiska, aivan mahtavat. Ei ole parhaat kyyti olemassa kuin limusiinia ja champagnea, totta kai. Me pidetään kiinni meidän periaatteessa. Sä oot ihan tolleen luonnonkaunia nyt au naturella. Onks tää ihan tämmönen arvokin luokki? Joo, tää on nyt luonnonsuunta, tolleen on meikki. Meillä tuli sen verran kiire, jolla juhlittu Helsingissä, et me ei eteen juhlamassa. Tai tää niinku kaikki on tolleenkaan, mutta kokeillaan tällä suukki välillä. Ja kukaanpa sitä? Muuta kuin limousin kyynisen, eihän siellä meikkiä laiteta. Sampanjaahan siinä napataan naamaan, että hoidetaan. Kertokaas kaunottavat, että mitä tullaan kohta kuulemaan. No tämän legendaarisen biisin läpi julkis Tuija Järvisen Koivumiehen käsiala. Ja sitten on biisi Miamista viime syksyltä, Kuja tuottaja Kolumbiasta. No, joka on sitten jenkkibiisiä. Ja sitten on vielä pakko kysyä, koska varmasti kaikkia kiinnostaa se, että mitenkäs mies rintamalla? Onko miestä sulhasta prinssiä, onko mitään tyrkyä? Tilanne on se, että tämä oli viimeinen mahdollisuus Artalle Lapista tulla Helsinkiin. Hänelle maksettiin lennon, hän jätti sen tilaisuuden käyttämättä. Ja mä puran tämän kihlauksen virallisesti täällä. Prinssi, löytyykö käsiä pystyy, herra? Jouko! Siellä on, kato, paljon ehdokkaita, kun tästä kun lähdet keikan jälkeen tuonne, niin varmasti tulee miestä kainaloon. Jouko on aika vahva ehdokas tuossa seiskapaikassa tuossa eturivissä. Nyt jätetään puheet sikseen ja annetaan Johannan ja Julianna lauluääntien lumota teidät. Tässä siis RMI:ssä seiskashowssa Johanna ja Julia Tukiainen siiskokset, olkaa hyvä.